Moro kaikille. Se olisi Prodiskuksen 4. Patreon-paketti. Tämän vuoden viimeinen. Ja aika lailla tässä just uuden vuoden kupeessa. Ja mulla olisi paketti tässä. Ja kyllähän te tiedätte miten tämä menee, niin ei muuta kuin lähdetään aukomaan. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Ja siellä on 3 kiekkua. Mistähän me aloitettaisiin? Pohjalta aloitetaan tuosta. Eli sieltä löytyy semmonen. Se on triplafoili Patreoni. Näyttäisi vähän klovilaaserilta. Sitten oliko se oikeinpäin? Joo. Tämmönen joulu spesiaali talismaani. Tämä Pultriumia. Tämä taisi olla jos en väärin muistan, niin Tujusen Jani, joka oli tehnyt tämän grafiikan tähän. Oliko Fish Who Disc Dice, jos en muista väärin. Ja sitten vielä yksi kappale. Siinä on kans. Hetkinen, montaako siinä on? Siinä on 1, 2, 3. Ja taitaa olla 4 eri foilia. Aika siistin näköinen. Onko tämä nyt Hetkinen. Tämä kyllä nyt näyttäisi vahvasti unicornilta. No, pitää tarkistaa, oliko tämä pyramidi vai unicorni, mutta unicornilta vaikuttaisi. Jees. Semmosta tuli tässä paketissa ja ei muuta kuin seuraavaa pakettia odotellessa. Kiitos kaikille. Moro!